kolmas mäkipäivä Kiusenilla jälleen. Tänään on pilvistä. Muuta aika sama meininki. Moreenille ylös ja tästä aletaan ihmettelemään, että minne mennään. Hiihtodogi tulee lahko viimeisenä. Aika fiiliksissään tästä vuoristohommista. Onks hyvä olla täällä, onko? Onks hyvä olla täällä? Pitäisikö lähteä? Jatketaan. Mennään. Viimeiset metrit alkaa, niitä on noin 50, riippuen kuinka korkealle me tänään noustaan. Päätettiin jatkaa monopakkaamalla eli bootpackkaamalla. Aurinko tullut esiin tuolta taustalta. Kelpaa. Noin, tässä on nyt meidän toppi. Hieman myrsky sieltä näyttää. Pohjoisessa ja Suomen puolella paistaa aurinko, niin kuin pitääkin. Oli taas työ. Tänä oli easy päivä, mutta tultiin kyllä korkeimmalle tähän mennessä tällä reissulla. Kello näyttäisi nyt 1340. Joo, tästä näin lähdetään kruisiin, niin sit vaan kruisitaan. Nyt on kolme mäkipäivää taas takana, kolme uutta laskua ja jos nyt vaan hyvin käy, niin kyllä tänne tullaan uudestaan vielä, että kyllä tää Stor Ura, niin kuin tätä kutsutaan oikeasti, niin kyllä tää on vaan ihan hieno ympäristö. Vaikka väkeä olisi tuolla kuin Saipan maalilla, niin silti riittää laskettavaa ja omia jälkiä. Neljäkin päivän jälkeen, että tää on nyt neljäs päivä täällä Lyngenissä ja yksi välipäivä, niin kolmena päivänä itse käyty tuolla mäessä ja eilen taukoa, mutta kyllä siellä on varmasti ollut aikamoiset suhinat, niin tää oli ihan jees. Päivä kutsu.